Tervetuloa seuraamaan Rataaspäin 10. jaksoa. Sain tuossa tosiaan eilen vihje, että Tampereen lähellä olisi paljon seuratin osaa siihen isokin vanhaa autoon, siihen 28-sevyyn. Totta kai sitten intopiukena lähdettiin sinne päin menemään. Kävi oikein vuokraamassa pakettiauto, että nyt ei jää niinku kaluston varaa tämä homma. Ja mitä 90 kilometriä kerettiin tässä tulla, niin eiköhän sprinteri siihen hyytynyt sitten. Ja nyt tässä autellaan sitten uutta autoa tilalle. Onneksi oli sinänsä vuokraatu, että saa sitten uuden tilalle, mutta vähän taas päivä venyy tässä. Ja no, otettiin sitten hotelli sieltä ja mennään huomenna katselemaan, että mitä sieltä löytyy. Samalla kaverilla taisi olla itse asiassa se 3.1 Hyrsleri-projekti, että sekin saattaisi olla myytävänä, niin toivottavasti sieltä lähtee mahdollisimman paljon tavaraa sitten mukaan, mutta se nähdään huomenna. Nyt otellaan tässä tienposkessa sitten tovi, että saadaan se uusi auto. Nyt ne olisi tavarat suurin piirtein purettu tänne ja vähän katseltu, että mitä kaikkea täältä nyt sitten löytyy. Tässä on tosiaan tuo 3.1 Chrysleri CM6 kone. Tää on jossain puimurin pyörityksessä viimeisimmäksi ollut, kun tai jonkun traktorikoneen laitettu tämmönen viritelmä tähän. Tämä näyttäisi ihan hyvältä tämä kone kyllä, siinä oli öljytkin sisässä ja niin edespäin, että ei olisi hirveän paha homma varmaan tätä saa pyörimään. Kaikki apulaitteet oli kanssa tuossa laatikoissa, laturia, startit ja virrejakaja. Virrejakaista puuttui se pyörittäjä, mutta on näkyvillä löytyvä eBaystä siihen uutta pyörittäjää, niin saisi sen sitten koeponnistettua. Sitten sekalaisia ovia on muutamia tässä ja sitten tämä on ilmeisesti siitä 3.1 penkki. Tuossa on toinen penkki siihen. Sitten on sevyn kone. Tämä on se 28-sevyn, eli se sama mikä oli se iso uki auto, niin saisi siihen tästä koneen tehtyä. Vähän joutuu tätäkin työstämään, että pikkusen on ruostetta päässyt joka paikkaan ja niin edespäin, mutta ihan äkkiseltään hyvältä näyttää. Siinä on ollut polttoöljy tuossa mäntien päällä, että vähän sulatellut sitä liikkeelle. Ja ei täällä niinku näkyä tästä hirveästi, mutta ei toi mikään mahoito ole, että ei toi ainakaan hirveästi vaikuttaisi olevan ajettu tuo kone. Mutta siinä on vähän työsarkaa sitten, mutta saispahan koneen siihen projektiin. Sitten on vähän sekalaista osaa täällä, tankkia ja muuta. Startti on tuohon sevyn koneeseen ja sitten on tuolla sevyn laatikko. Sitten on akseli, etuakseli. Tässä on sitten tämmönen, ilmeisesti tää oli sittenkin 25 vuoden Studebackerista tämä kouvli hässäkkä ja kojetaulu siinä. Tää on sitten 37 Studebackerin konepelti. Tuli semmonenkin sieltä. Ja täällä on sitten pienempää härpäkettä siihen Chryslerin koneeseen. Laturi on siinä ja puola ja
kaikkea pientä tilpehööriä. Sitten tuli sevy, renkaat kanssa siihen 28. Tuossa on sitten sevy, mittaristo 28. Tässä on sitten noita 31 hyrsleri muita osia. Bensapumppuja, kaasaria, virejakaja, mittaristo. Tässä on sitten noita koriosia siihen 31 hyrsleri. Vähän semmonen sekalainen setti, että ei tässä kaikki ihan siihen kuuluvia ole, mutta tässä on nyt vähän kahden vaiheella miettinyt, että alkaisiko tästä vaan sitten läjäämään näistä osista, mitä täällä oli, niin korja vai mitenkä tekisi. Tähän oli jonkun näköinen peräseinä, tosi laho semmonen kyllä, mutta periaatteessa siitä tästä saisi tehtyä yhden kopaan. Ja mulla on sitten tolle koneelle, tälle autolle runko ja akselit ja ne on vielä tuolla muualla. Mutta periaatteessa olisi niin kuin runko, jota pystyisi ajamaan tällä moottorilla ja sitten siihen pitäisi jonkunnäköinen hoppa kasata päälle. Vähän on kahden vaiheella vielä, että alkaisiko sitä tekemään ihan viimeisen päälle, että niin kuin entisöinti meiningillä vai tekisikö semmoisen vähän rodihenkisen. Ehkä teen sillä tavalla, että teen tuon rungon ja koneen niin kuin orkkistyyliin hyvin pitkälti ja tuosta korista nyt varmaan tulee semmoinen, kun sattuu tulemaan, että siihen joutuu lyömään ihan järkyttävää määrää peltiä. Tuossa näkyy se takaseinä, siitä ei hirveästi jäljellä ole. Mutta siitä saisi silleen tehtyä kuitenkin jonkunnäköisen kopaa. Ja sitten jos joskus sattuu saamaan paremman kopaa, niin vaihtaa siihen hyvin tehdyn rungon ja koneen päälle niin tuoreemman kopaan. Tää oli kansan vielä toistaiseksi tunnistamaton kouli. Sanoisin, että tää on jotakin 3132K. Semmoista pokkausta, mitä en ole se 20-luvun puolella oikeastaan hirveästi ollut. En mene varmaksi sanomaan. Jos joku tunnistaa, niin hyvä. En mä tunnistanut kyllä. Tässäpä sitä olisi tavaraa nyt sitten, mitä ruveta kahtelemaan ja lonimaan vähän, että mitä näitä jättää itselle ja mitä ei. Ainakin toi Studebakkerin koulu joutas myydä poikkeen. Sitä mä en tarvi, enkä halua pilata sitä mihinkään rodiin, kun se on niin hyvä kuntoinen vielä, jos joku tarvisi ihan entisöidäkseen sitä. Niin ja sitten oli täällä tämmönen sekalainen setti ovi ja näistä käy ja ihan tietää, että mistä on. Jos näyttää tutulta, niin saa kertoa. Näitä on ihan 4 kappaletta ja ihan hyviäkin vielä. Semmoista tavaraa täällä. Paljon on romua hallissa nyt. Mutta niinhän sitä pitää ollakin. Projektia. Varmaan tästä 31:stä nyt ekana sitten lähtee tekemään ja noita sevyosia vaan pikkuhiljaa rassailee ja haalii, kun niitä tarvitsee vielä todella paljon, noista ei vielä pitkälle pötkitä, mutta koneen voisi rakentaa ja tämän sitten kanssa koekäyttää. Tässä oli ihan kytkinkin toiminnassa, että vapautti sen ja ihan tuntuisi olevan ihan soiva peli sinänsä. Aika näyttää. Mutta tämmöstä tällä kertaa ja pitää tätä vähän ruveta pähkäilemään. Jos joku tosiaan tarvii noita osia, mitä tässä nyt oli ylimääräisen, niin pistää viestiä vaan.